Mahtaako ne ihmiset arvatakaan, että mitä minulla on tässä pullossa? Omaa tekosta kotona valmistettua. Keljuako? No, onhan se tietysti vähän sen näköistä. Mutta ei, pois minusta semmonen keljunteko. Ei tässä ole kiljua, vaan tässä on inkiväärijuomoa. Tarkemmin sanottuna inkiväärisottia. Tätä kun laittaa vaikka tämmöiseen sottilassiin 4 senttiä aamulla ja ryppäsyö tyhjää mahri, kun ne lähtee aineen vaihutan liikkeelle. Tämä on todellinen terveysjuoma. Ja tämä valmistetaan sillä lailla, että litro vettä, no parisattoa grammoa kuorittua ja ruostettua inkivääriä. Ja sitten pannaan se inkivääri sinne vetteen ja kierretään parikymmentä minuutit. Annetaan jäätyä, sitten vähän puristellaan siihen 2 sitruunan mehuja, hunajataan vähän ja kun on jäähtynä kunnolla, niin uopakka tämmöiseen muoviputelliin sitten pullottua ja sitten kun jääkuoppiin vaan viilenemmä ja joka aamu tämmönen, niin kylläpä tullaan virkiä ylpiä olo. Mitä suosittelen teille kaikille. Inkiväärin juominkin.